No niin, tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Huikea thrilleri takana. Lähdetään käymään peliä läpi ja aloitetaan kommentit vierasjoukkue Kankaanpäästä pelinjohtaja Tomi Niskanen. Kommentit ottelusta. No onnittelut Kirille voitosta. Kyllähän me tätä peliä mun mielestä aika lailla viettiin pitkät pätkät, mutta ei mitenkään erityisen häävisti pelattu kyllä, ja Kirin keula teki hyviä tilanteita siinä ja toisen jakson juoksut, niin no lopussa tietysti hyväkin siinä, mutta läpilöintimistä tuli 2 ja sitten lopussa tietysti onnenkantamonetkin siinä, mutta kuitenkin omiin ulkopelivirheisiin tämä homma sitten lopulta hyvä kaatua. Kiri ei tuo verran parempi, eikä tuosta oikeastaan hirveästi nyt pelinä niin kehuttavaa jäänyt. Paremmin pitää pystyä pelaamaan, jos mennään pärjätä sarjassa. Pukkinen on ollut kyllä loistavaa nyt 2 peliä, että siihen pitäisi päästä vähän käsiksi, että ei ole nyt päästy ollenkaan. Kiitos. Sitten Kirin pelinjohtaja Juhani Lehtimäki, kommentit pelistä. No joo, tietysti mahtava voittaa. Ei olla hetken aikaa voitettu, vaikka on pystytty pelaamaan asiallisesti. Mun mielestä niin kuin monessa mielessä oltiin sitten, tämä on vähän eri mieltä Tompan kanssa, oltiin niin kuin kotiuttamista lukuun ottamatta siinä pelissä kyllä niin kuin just sellaisia niin kuin haluankin, että ensimmäinen jakso etenkin oli tosi hyvää ja siinä sitten hyökkäs Kankaanpää toiseen jaksoon siihen meidän aika syvään kuvioon nyt ensimmäisen kerran ja siitä juoksua, että pääsivät sitten ehkä sitä hallitteen, mutta tosi tasasta pelaamista. Meillä jää vieläkin paljon asioita, mitä voidaan parantaa. Nyt saatiin lankista tuolla lailla kiinni. Katsotaan mitä tehdään keskiviikkona. Viimeksi oltiin mun mielestä Kankaanpäässä kotijoukkuetta edellä ja koitetaan tehdä nytkin kotiläksyt niin, että ollaan silloin, silloinkin, että lähdetään sieltä hakemaan voittoa. Tää ei varmastikaan tule riittää siellä, se on ihan selvä asia. Kyllä mä oon aika luottavainen, että me saadaan oikeita asioita tehtyä tässä, että ollaan silloin edellä. Tää sarja kääntyi tähän näin. Kiitos. Vierasjoukkueen ykköspalkittu Henri Pulkkinenkin löyti paikalle. Kommentit pelistä. Juu, tyly loppu. Mun mielestä hallittiin aika pitkälle peliä, mutta nyt ratkaisuhetkellä Kiri oli sitten parempi ja sarja pitenee. Mutta meiltä ilmeisesti huomattavasti parempaa mitä tuo ensimmäinen peli. Että siinä mielessä parempaa, mutta ei aivan pystytty ratkaisuhetkellä sitten tekemään voittavia suorituksia sitten. Kiitos. Kirin ykköspalkittu tänään Antti Pukkinen. Huikea nousu lopussa, mitkä oli fiilikset? Sanotaanko tuossa toisen jakson viimeisessä vuoroparissa, supervuorossa, flow löytyi? No joo, kyllähän se tällaisen kesän jälkeen, mitä tässä nyt on ollut, niin kyllähän se niin hyvältä tuntuu. Ei olla monta kertaa tällaista, kun tässä oltiin, noustiin tuolta voittoon. Eilen niukka tappio ja sanoi puhetta, että pitää olla sen verran parempi kaveria, mitä ne oli eilen meitä parempia. Ja me oltiin justiin sen verran, sen napsun verran parempia. Mutta ei muuta ollut keskiviikkona, tästä parannetaan. Ja niin Juhani sanoi, niin tämä ei varmasti riitä keskiviikkona. Keskiviikkona täys höykä päällä. Kiitos. Onko lehdistöllä kysyttävää? Jos ei, lehdistötilaisuus on päättynyt. Turvallista kotimatkaa Kankaanpäähän. Keskiviikkona jatketaan.